Me ollaan ehkä tässä niinkö, miten se sanoisi, arktisen vähän niinkö ovella mun mielestä. Et jotenkin mä mielen sen arktisen niin älyttömän semmoiseksi niinkö äärimmäiseksi, just se vaikka ihan se tiedäksi jäätikkö, se on niinku mulle arktista. Ja se iso tyhjyys ja nyanssit, jossa on vaan valkoista ja harmaata ja ehkä tummaa mustaa. Tällä voisi tulla käymään kokeilemaan laskeen. Tuossa on muutama tommonen linja, jonka pystyisi tuoltakin. Ei tästä varmaan pitkiä raneja saa, mutta tostakin pääsisi nippailemaan tuosta välistä tonne alas. Etkö pikkusen kiertäisi vaan. Mä oon veneenrakentaja alkuperäiseltä koulutukselta, niin ennen jopa niin kuin huonekalupuusepän koulutusta mä oon tykännyt tehdä juttuja, jotka liukuu luonnossa, niin tehnyt purjeveneitä ja merikajakkia ja surffilautoja ja alamäki skeittilautoja ja nyt sitten ollaan tehty noita putsku lumilautoja ilman siteitä, että mä pyrin semmoisiin aika pelkistettyihin niin kuin muotoihin monesti monessakin jutussa mitä mä teen, vähän semmoista ehkä tietynlaista hengenheimolaisuutta monen niin kuin tommosen japanilaisen jutun kanssa tunnen ainakin itse, ja se tietynlainen vanha suomalainen talonpoikaistyyli, semmoinen pelkistetyt toimivat jutut on ollut niin kuin, ne on tosi lähellä aina niin kuin mulla sydäntä. Vähän laihaa tuli ehkä. Et yksinkertainen on monesti kaunista ja yksinkertainen monesti myös toimii. Mutta siihen yksinkertaisuuteen pääseminen vie aikaa. Luonnon matskuistahan se on pitkälti, että siinä on suomalaiset koivuu ja sitten on tota meidän biokomposiittia siinä pohjassa, mikä on myös Suomessa tehty. Syy käyttää luonnonkuitua on just yksi, se, että paljon kivempi käsitellä. Vaikka nämä pälisee vähän, niin tämä on tämmöistä raakaa huopaa, niin ei se paljon haittaa. Tuoksuu ihan hyvälle ja varmaan maistuukin hyvälle. Vaihtamalla komposiitin paksuus ja rakenne. Tässä on löysästä kuidusta tehty ja sitten tässä on tämmöinen kankaasta tehty, niin niissä on ihan eri ominaisuudet. Kankaassa saa suunnattua kuidut, jotta me saa suunnallista jäykkyyttä siihen. Toinen, mitä haetaan laudan pohjaan, on se, että se liukuu hyvin. Tätä voi kiillottaa ja ottaa vahaa, jos haluaa vahaa tasen pinnan. Kivahan se on, kun niissä on niin kuin jotakin aatosta myös takana ja on niissä paljon niin kuin Maksimin kanssa ollaan mietitty just niin kuin sitä, että mikä meille on niin kuin tärkeää. Että just, että siinä, kun sä kosketat ja tunnet sitä, että miltä se niin kuin tuntuu, että sä tunnet, että se on niin kuin vaikka oikeaa puuta tai luonnonmatskua. Että se on itselle niin kuin tosi tärkeä fiilis. Ja aika moni muu on sanonut, että se on just kiva, että se eroaa siinä heti semmoisesta niin kuin tehdas- tai massavalmisteisesta, että siinä on se tietynlainen käsityön tuntu ja leima heti, kun sä niin kuin kosket siihen. Ilahtumisvälineitä.